DNA-puhelinpalvelukeskuksesta Krister tässä, terve. Me haetaan nyt uusia, innokkaita myyntineuvottelijoita osaksi meidän huipputiimiä. Hyvät työkaverit, hyvä ilmapiiri on ainakin mulle itselle tosi tärkeää. Tässä työssä pärjää sellainen ihminen, joka on valmis menemään oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Mutta ehdottomasti se, että haastaa itteensä ja kyllä tästä saa ihan käsittämättömän paljon kokemusta. Työssäsi vastaa DNA nykyasiakkaiden tuotekokonaisuuksista sekä uusien asiakkaiden hankkimisesta. Me tutustutaan jokaisen asiakkaan tarpeisiin huolellisesti ja tarjotaan juuri heille sopivia kokonaisvaltaisia ratkaisuja operaattoripalveluissa. Ja se, että jos haluaa oikeasti viedä itteensä eteenpäin, niin vaan taivas on rajana. Jo 6 tunnin työpäivällä pääset kiinni erittäin hyvään palkkatasoon. Nimittäin 2016 meidän keskimääräinen tuntipalkka oli 19 € tunti. Tässä pystyy aika lailla vaikuttamaan itse siihen omaan palkkaan. Eikä muuten haittaa, vaikka et ole tehnyt tällaisia hommia aikaisempaa. Me tarjotaan sulle huippuluokan perehdytys ja jatkuva tuki tuohon hommaan. Koko poppo on meillä hyvä. Tuu sellaisena kuin oot ja oo just sellainen kuin oot. Älä siis aikaile, vaan laita heti hakemus tulemaan tähän numeroon tai paranna nettisivuille. Pallo on nyt sulla. Nähdään pian duunissa.